Toyota. Always a better way. Päädyin Auris Hybridiin sen takia, koska olen aina kiinnostunut tekniikasta ja uusista vaihtoehdoista. Hybridiauto on mulle semmoinen merkki nykyajasta ja tulevaisuudesta ja siitä, että ollaan siirtymässä johonkin uuteen. Olen ajanut nykyisellä autollani noin 2 vuotta. Minulle tärkeitä ominaisuuksia autossa on turvallisuus ja ajomukavuuteen vaikuttavat tekijät. Autoni ajomukavuudessa parasta on automaattivaihteet ja navigaattorit. Kaikki ajamista avittavat laitteet. Autoilussa ympäristöasiat on minulle tärkeitä ja pyrin ajamaan ekologisesti. Työmatkani on 40 kilometriä, ajan päivittäin Espoosta Sipooseen ja takaisin. Työmaa-ajossa hybrid on oikein mukava ajettava. Se on tasainen ajettava ja luotettava. Vapaa-ajalla viedään lapsia harrastuksiin. Ollaan ajettu 4 kertaa jo Lappiin hybridillä ja ajomatkat sujuu aina tosi hyvin. Meillä kulkee kyydissä parhaimmillaan 4 teini-ikäistä poikaa ja kaikkien salibändikamat mahtuu poikien lisäksi autoon oikein hyvin. Verrattuna edelliseen autoon Auris Hybrid kuluttaa paljon vähemmän polttoainetta. Se on tasaisempi ajaa ja toki uudemmat ajoa helpottavat laitteet ovat mukavuuslisä siinä.